Mä oon asunut koko ikäni Helsingissä ja ollut oikein tyytyväinen kaikkeen. Kaikki palvelut löytyy läheltä ja kulkuyhteydet on hyvät. Mut yhtenä kesäpäivänä mä olin käymässä Tampereella Santulla ja sit Santtu oli silleen... Pitäisikö sun muuttaa Tampereen? Muuttaa Tampereelle? Miksi ihmeessä mä muuttaisin Tampereelle? En todellakaan ole muuttamassa. Sittenhän Santtu rupesi tietysti latelemaan, että Tampereella on sitä, Tampereella on tätä. Tampere on niinku täydellinen paikka asua ja siellä paistaa aurinko. Ja sinne kun kerran muuttaa, niin sieltä ei mitenkään voi muuttaa pois. Kehtaisin kyllä väittää. Pari viikon jälkeen saa silleen, että vitsi on kyllä hyvä paikka, että kyllä mä tänne varmaan jää. Mä en uskonut sanaakaan. Lähde on trust me bro. Mutta samana iltana junamatkalla takas Helsinkiin jotain odottamatonta tapahtui. Markun kuukausi Tampereella. Oh yeah. Santtu oli saanut houkuteltua mut varaamaan kuukaudeksi kämpän Tampereelta. Minkä mä kuvittelin olevan vaan tommonen kuukauden reissu uusiin maisemiin, muuttuikin paljon isommaksi jutuksi kuin mitä mä osasin ottaa. Mä heräsin tänään 5.30 pakkailemaan kaikkea. Kello on nyt kohta 2. No mä tästä näin vaan mukaan. Heritte aika lailla Tamperetta kohti. Ja Tampereella tää reissu alkaa aika mielenkiintoisella tavalla. Nimittäin mä oon menossa tänään Niko ja Santun 1000 euron piiloseen mukaan. Hyvästi. Toinen koti. Näemme kuukauden päästä. Nyt on vaan kohti Nokia-areenaa, jossa mä aion tänään voittaa tonnin. Hehehe. Come on! Ei se noin pitänyt mennä. Nyt Santtu jäi kyllä vähän huono tämmönen ensi tuntuma Tampereesta, kun heti jäin kakkosena piilohjassa. Se on kaupungissa. Mä yritin ajaa mun nukkumapaikkaan. Mä missasin yhden liittymän. Ja mun matka-aikaan tuli 10 minuuttia ekstraa. En mä osaa täällä ajaa ollenkaan. Käsittämättömän sekavat nää tiet. Huomenta. Siinä oli mun ekan Tampereen yön nukkumapaikka. On se tehnyt huonomminkin nukuttu. Mä oon saanut Nikolta ja Santulta luvan, että mä saan tehdä töitä heidän tämmöisessä varastohallissa, eli vanhassa meemitalossa. Ja kattokaahan millainen paikka tää niinku on. Tän läävänkö pitäisi olla mun toimisto kokonaisen kuukauden? Siis tää on ihan sairas tämmönen ihme romukasavarasto. Joten mä pakotin kaikki osalliset mukaan ja ihan ensi alkuun me järjestettiin siivoustalkoot. Juu. Kattokaa tätäkin. Siis miten tää lavori menee tämmöiseen kuntoon? Hieman parempi. Siis tää on ihan niinku eri paikka nykyään. Tässä on ihan sairaasti tyhjää tilaa. Tähän näin tulee mun ja mun editoija Jessen editointisetupit seuraavaksi kuukaudeksi. No niin, ensimmäinen työpäivä takana päin. Kyllä täällä tuntuu kivalta tehdä töitä. Ei oo aina vaan yksin siellä omassa officessa. Vaan täällä on niinku oikeesti elämää meneillään. Mähän olin siis tätä ennen kaikki työpäivät editoinut vaan yksin mun Helsingin toimistolla, mutta täällä kun oli muutakin elämää, niin editointi oli huomattavasti mukavampaa. Tulee semmonen tietynlainen hyvä paine, että niinku ei voi silleen släkätä. Mutta kello on nyt 18.26, eli on aika mennä lunastamaan mun seuraavan kuukauden ajan kämppää. Mehän oltiin siis varattu se ihan vaan muutaman kämäsen kuvan perusteella, joten mulla ei ollut oikein mitään hajua, millaisessa kolossa mä joutuisin tän koko kuukauden asumaan. Jos ne nyt on kyllä kunnon kuulutukset. Nice! Löytyy vessa, pesukone, vessanpytty, pelikaappi, vesi, hana, joka on automaattinen. Huippu! Kylläpä toi jää pikkasveitä päälle. Hei hei! Hei, voit kyllä mennä pois nyt päältä. Mitä? Sitten päästään keittiöön, jääkaappi, pakastin, ruokapöytä, iskikone. Oi, kattokaas tätä. Wow. Kyllä nyt on parveke. Sohva ja telkkari. Makuuhuone. Ui. Kyllä mulla on kotona pehmeämpi sänky, mutta ei tääkään nyt huonoa. Täällä sitä sitten seuraava kuukausi. Ei tää Tampere vaikuttanutkaan ihan niin kauhealta. Mun auto on tuolla. Ja siellä ei pitäisi olla tuommoista lappua. Pysäköintikieltoalue. Liikennemerkin noudattamatta jättäminen.
Mutta äänet alkoi sitten hyvin. Mä löysin käytettynä aivan priimasen pöydän. Tää on niinku ihan niinku uusi. Ja maksaa 40. Mä otan tän pöydän tuohon mulle. Ja Jesse saa sitten. Meillä on iso ongelma. Meillä on Jesse. Ja meillä on toinen Jesse samassa tilassa. Ehdokkaisen Jesse 1 ja Jesse 2. Pitääkö meidän ottaa käden vääntö, että kumpi saa olla ykkönen? Noniin. Noniin. Jessetys. Jesse. Selkeä. Kello on nyt 6.19 aamulla. Viime semmonen 4 kuukautta mä oon herännyt joka arkiaamu kello 6. Ja käynyt 5 kertaa viikossa salilla tai lenkillä. Mä oon päässyt hyvään rytmiin sen kanssa. Ja nyt mä oon vähän niinku asettunut tänne Tampereelle. Ja on tietysti ekan salipäivän aika. Mun editoija Jesse on aikamoinen salikörmy, joten hän tulee olemaan myös mun personal trainer. Ja hänellä oli isot lupaukset. Jesse on luvannut, että hän sais mun penkkiennätyksen nostettua kuukaudessa 20 kilolla. Katsotaan tässä videossa, että nouseeko penkkiennätys 20 kilolla. No niin. Ainoa ongelma, mä en oo yhtään kokenut tossa ja mun enkka on 65 kiloa. Kuukauden tavoite on siis 85 kiloa. Noniin, 70. Jää! Kyllä. Sanoisin, että voimatasot riittäisi 85 kiloa. Nyt. Koko päivä editoitu. Aamu 8 ilta 8 asti. 12 tunnin päivä. Pelottava niinku oikeesti sanottaa ääneen, mutta siis jotenkin mun mieli alkaa niinku vähän oikeesti lämmetä tälle Tampereelle. Jahas, mites tämä kamera toimii? Okei, wow, terve. Meillä meni eilen toimistolla vähän blörinäksi, eikä me oikein saatu editoitua tarpeeksi. Niin mä ajattelin, että Markulle pitää antaa vähän tulta alle, että se saa sen seuraavan videon julkaistua ajoissa. Joten käydäs pikkasen kuumottele sitä. Milloin seuraava video valmis? Viikon päästä. Okei. Mä mietin sulle semmoista. Ensi viikolla on semmoset helmisynttärit, Halloween-bileet. Ja mä mietin, että jos et sä saa sitä videota siihen mennessä valmiiksi, niin sit sä voisit pukea sinne semmosen hauskan asun. Ja sä et saa sanoa kellekään yhtään mitään. Sanot, että tää on sun Halloween-asu. Sopiiko? Että saat jotain aikaan. Yes. Ongelmallisen tästä tilanteesta teki se, että mulla oli työn alla mun isotöisin video ikinä, eli 100 tuntia Superparkissa. Se asu oli aivan kauhea, joten äkkiä hommiin. Sitten kun tää alkaa niinku pikkuhiljaa lähentymään valmista. Mutta on täällä vielä joitain kohtia, jotka on vähän silleen... Ois parempi ehtiä. Sulla on nyt Niko ja Santtu video meneillään. Editissä. Ja milloin sulla onkaan siihen niinku, että se pitäisi olla valmis? No viikon päästä viimeistään. Viikon päästä? Eli se on sama dedis kuin mulla. Joo, kyllä. Mitä yrität sanoa? Sitähän mä vaan, että Helmen bileissä, jos jompikumpi meistä ei pääse tähän deadlineen. Laittaa se asun päälle. Jos ei pääse kumpikaan, niin sitten me ollaan samoilla asuilla. Okei, no se käy. Hienoa. Ajan tänne ilman navigaattoria. Mä alan oppia täällä ajamisen. Ja mun ajotaidot ei ollut ainoa asia, joka oli kehittynyt. Hyvä, on päivä. Kyllä. Nice. Ja kehitys oli huomattavissa myös meidän editointipisteellä. Lipasto kaivataan tuohon noin. Meidän työpiste alkoi näyttää oikeesti jo tosi hyvältä. Eikö sun pitäisi editoida? Siinä on 5 päivää enää. Niin, joo, kyllä mä ehdin, mut nyt mä otan pienet päikkärit. Anna mä nukun hetken. Mä asensin jopa tommoset verhot tohon taakse. Katohan Jesse, täällä on vähän updatea studiolla. Tuolla mä näen niinku valo heti. Onks toi ollut ennen? Eikö sä huomaa niinku jotain muutakin? Meillä on verhot. Let's go. Nyt on velholuola. Tää on niinku oikea luola. Joo. Tää oikeesti natsaa. Tänään on sunnuntai kello 6.26. Ja mä oon silti mennä salille. Tää on kyllä ihme elämänmuutos oikeesti, kun mä oon muuttanut tänne näin. Ei kyllä Helsingissä en mitenkään olisi mennyt sunnuntain salille. Mä tykkään tästä. Mä aloin oikeesti miettiä, että mitä jos mä en lähtiskään täältä Tampereelta tämän kuukauden jälkeen? Voisinko mä muuttaa tänne pysyvästi?
Mutta kaikki ei ollut kuitenkaan täydellistä. Tää on niinku tää ikävä puoli tästä Tampereelle muuttamisessa. Nimittäin mä oon menossa Vantaan Superparkin kuvauksiin. Mun pitää olla siellä kello 8 aamulla. Mutta koska me ollaan Tampereella, niin mun pitää herätä nyt 4. Jos mä asuisin Helsingissä, niin 7 herääminenkin olisi riittänyt. Tosi iso osa mun elämää on siis tramppahyppiminen ja voltit, joita mä oon monta vuotta treenannut Vantaan Superparkissa. Siellä mä kuvaan kanssa paljon videoita, eli tää pitkä matka sinne vaikeuttaa tilannetta paljon. Tää on niinku yksi isoimmista syistä, miksi mä en haluaisi muuttaa Tampereelle. Ai että, kyllä se on hyvä fiilis olla täällä taas. Joo. Nyt lähtee oikeiden miesten workout. Siinä on miehellä ryhti kohdillaan. Mä vaadin työnantajalta uuden tuolin. Oho, nyt on isot pyynnöt kyllä. Tää ei niinku näytä tässä isolta. Jokaisen tämmösen yhden pienen raidan taakse on mennyt niin paljon työtä. Aikaa jäljellä 1 päivä. Miltä Jesse näyttää? Ei kovin hyvältä. Ai. Mitäs tuli luvattua? Nyt kat siihen, kun sä oot siellä juhlissa, niin se asu päällä. Ei. Mitäs Jesse kävi dedikseen? Mä en jaksa. Meikäläinen siis nipin napin. Vartti sitten laitoin videon rendautumaan. Siis mä voin itekään käsittää oikeesti. Se on valmis! Jumala. Lähelle jäi, mutta siellä se rendaa. Mun isoin video ikinä. Ai että, niin hyvä fiilis. Sullakin taitaa olla. Mä oikeesti ahistaa. Ihan sikana. Näytäks mä hyvältä? Joo. Todellakin. Noniin, onko se reveal aika sitten? Näytetään noille muille. Joo. Näin käy, kun ei tuu projekti ajoissa valmiiksi. Jep. Sitten edittivelho saa projektit ajoissa valmiiksi. Oliko se tänään tavoitteena, että tulisi niinku uusi ennätys? Joo, vähintään 75, mutta mulla on semmonen tuntuma, että voisi jopa nousta vähän enemmän sulle. 72,5, et vaan. Oho, nousi 10. Kyllä, se on nää. 12,5 kiloa aiemmasta enkästä. Se on aika paljon. Kyllä ensi kerran kun koitetaan maksimia, niin kyllä 80 menee. Mä lähdin käymään Helsingissä nyt semmosella niinku testireissulla, että miltä tuntuu ajaa Tampereelta Helsinkiin ja takaisin. Toistaiseksi mun mielestä tuntuu ihan okolta. Siis ei oo niin paha. Mä oon nyt tänään editoinut täällä mun Vantaan offisella. Siis nyt oikeesti kyllä huomaa, että siis kyllä mä saan siellä Tampereella enemmän aikaiseksi. Se vaan kun on semmosessa ympäristössä, että kaikki muutkin editoi, niin jotenkin produktiivisuus on vaan niinku ihan eri tasolla. Eli ei kai se muuta kuin muuttaa Tampereelle. En mä tiedä. Mitä ihmettä? Mä tulin takaisin Tampereelle. Kello näyttää 5:12. Nyt kyllä on sitten. Siis tää ajomatka erityisesti niin. Toi vie paljon voimia. Sinänsä mä olisin halunnut vaan muuttaa Tampereelle. Mutta siis oikeesti kun mulla on pääkaupunkiseudulla vaan niin paljon asioita. Niin sit jotenkin tuntuu niin mahdottomalta ajatukselta, että oikeesti muuttaisi Tampereelle. Ai. Mitä sitä oikein niin pitäisi tehdä? Mitäs se päivämäärä näyttää? Kyllä se sitä taitaa näyttää, että 2 viikkoa elämää Tampereella takana. Onko? 2 viikkoa? Näin on. Joko on muuttopaperit tehnyt? Kyllä mä oon asuntoja kattonut. Oi, oot kattonut? On legit kattonut. No kyllä sä oot ollut oikeesti. Kyllä tässä Tampereessa on jotain. Oh shit. Mut älä nyt vielä innostu liikaa. Tää on vielä niinku... Helmi, Markku muuttaa Tampereelle. Ei nyt. Otetaan nyt ihan rauhassa kuitenkin vielä, että tässä näin kuukausi loppuu ekana ja sitten katsellaan. Taisi jäädä penkki kyllä siihen 7,5. Ai niin, totta. Mä elin kiipeilemässä varmaan niinku koko paikan helpoin rata ja siellä vasen olkapää lähti sijoiltaan. Nyt niinku vilkun vaihtaminenkin autossa on vaikeeta. Oi hemmetti. No pitkälle me päästiin kuitenkin. Siis kyllä se on iso muutos. En uskonut, että noin nopeasti muuttuisi. Siis vaatteiden päälle pukeminen sattuu,
ratin kääntäminen sattuu. Ehkä tästä vähän paremmaksi pikkuhiljaa rupeaa menee. Onneksi voi editoida. Älä vitsi säikyttele. Sano siitä kollaasesta. Et tee mitään kollaasia tästä. Kollaasi alkaa. Mitä jes? Ei saa. Käsitys! Aika, älä säikäytä tolleen. Moi! Moi. Jesse! Tuolla ulkona on pimeätä. Arvasin. Valmistauduin. Onks se kivaa, kun on tämmönen Joo, työkaveri? tosi kivaa. Joo, eikö se oo kivaa? Joo, on tosi kivaa. Joo. Siis sinänsä mä niinku oikeesti haluaisin muuttaa Tampereelle. Siis mun tubettaminenhan on niinku 90% editointia. Eli mä editoin ihan sairaasti. Ja editointi täällä Tampereella on vaan ihan hullusti mukavampaa. Mutta mä oon asunut Helsingissä koko mun iän. Niin mulla on siellä kaikki. Mitä mä teen? Ja päivä 30/30. Viikopäivä Tampereella. Viikot kauan siellä kämpästä pois. Tänään on ison päätöksen aika. Tai no, mä oon kyllä tehnyt päätöksen jo, mutta tänään Niko ja Santtu saa kuulla se ekaa kertaa. Helppo ei ollut kyllä päätös. No niin, mä oon nyt viime 30 päivää asunut Tampereella. Mä oon tykästynyt tosi paljon meidän toimistokulttuuriin täällä näin. Meillä on tosi hyvä porukka. Ja lisäksi mä oon alkanut tykkäämään Tampereesta. Oho. Mutta mun koko elämä on kuitenkin Helsingissä. Ella, tuutte nyt tänne istumaan. Täällä on tärkeitä asiaa. Siis oikeesti mulla on mennyt tosi monta päivää miettimään tätä asiaa. Ja valitettavasti en mä vaan voi jäädä. Helsinki! Onko sulla kämppä? Mulla on kämppä. Miten? Eikä oo. Joo. Miten sä saat yhdessä päivässä kämpän? Kävi eilen hakee avaimet. Ai oikeesti? Älä toi joku, tää joku Frankki. Ai Ei joo. Sä Mulla on kämppä. vuokrasit asunnut. Joo. Me saatiin velho tänne. Saas kyllä velhoja. Siis kuukauden alussa mulla ei ollut mitään chanssia, että mä olisin oikeesti ollut valmis muuttaa tänne. Santelin osalta voi sanoa, että biggest, mähän sanoin. Kyllä. Näin pääs käymään.